päivä. Ja nyt olisi tarkoitus ruveta kuvaamaan sit sitä valmistautumisviikkoa siihen Jyväskylän SM-katsaukseen. Huomenna alkaa tyhjennys. Tänään normaali dieettipäivä. Tänään olisi tankattu. Niin kuin sunnuntaisi on ollut tapana. Ja... Mutta nyt normaali dieettipäivä siihen niin toimii tyhjennys sitten paremmin. Ei ole roppa täynnä hiilaria. Käytiin ostamassa tyhjennystä varten evästä, läjät lihaa. Täältä löytyy, mitä nyt ikinä tullaan tarviimaan. Tullaan lähemmäs kuin kananmunia löytyy, läjät täältä. Hiilaria ei tule kolmen päivään menemään yhtä. Kolme päivää siis tyhjennetään. Lihoja löytyy, ne on punaisella leimalla. Tää homma on niin pirun kallista. Ne on punaisella leimalla. Täällä ei oo sit, kun nyt viikon aikana kuvaillaan, niin kämppää ei oo siivottu erityisesti mitään videoita varten. Mitään ei esitetä, ei dramatisoida sen enempää. Kaikki paska tulee semmosena paskana, kun se tulee olemaan. Ilot, heikotukset, kaikki. Kamera otetaan esille silloin, kun on siihen aihetta. Luultavasti silloin, kun se olo on kaikista paski. Ja tosissaan huomenna alkaa jalkojen tyhjennyksellä. Nyt katsotaan, jaksaako tänään tehdä näitä eväksiä miten valmiiksi, mutta aamulla se kuitenkin alkaa. Voi olla ehkä tänään, että on vielä hierontaa pikkasen luvassa. Jos tuo luottohieroja Antti kerkee kiireiltä, niin vähän ongelmapaikkoja aukomaan. Mutta tämmöstä, näetkö se suurin piirtein niinku koostuu tuo seuraava kolme päivää. Siellä on lihaa, kananmunia, kurkkuu, tomaattia muutaman kerran päivää. No näin itseasiassa tälle päivälle. Ai niin, tänään tehdään siellä pihvit, mutta sitten jauhelihaa menee sitten tyhjennyksissä ja tuota kanaa. Jätti pihvi. Jees, ei siinä mitään. Nyt tehdään viimeiset pihvit ennen tyhjennystä ja vähän aikaa nautitaan vielä. Tänään käyn vaan poseeraamassa, solkussa, vähän venyttelemässä. Koitetaan saada hyvät unet alle. Huomenna se alkaa siis sillä tavalla tää tyhjennyshomma, että heräämisaikataulut on tiukemmat. Yritetään herätä joka aamu samaan aikaan, pitää sama rytmi päällä koko ajan, että otetaan sinne, jos kisa on lauantaina miulla Jyväskylässä aamulla, niin yritetään jäljitellä sitä rytmiä, ei jätetä mitään sattumanvaraa. Nyt nähdään kolme päivän aikana aika hyvin, miten se kroppa muuttuu. Sieltä lähtee nestettä liikkeelle tiukasti ja päivät sisältää paljon poseerausta, tyhjennysreenit, ruokailut, lepäillään aamulla, käydään lenkillä. Kamera otetaan esille kunnäyttämisen ajatta. Yes. No niin, täällä on käynnissä hierontatalkot kisoihin. Valmistautuminen on alkanut. Vähän ilmeisesti pehmitellään paikkoja niin vielä. Miltä tuntuu, Toni? Jumalähän tää aina tuntuu. Ilman öljyä on tuntuva. Veteen paikkoja on. Se vaikuttaa sitten siihen väriin, kisan väriin, jos vielä öljyä käyttämiseen sitten tartu. No, ei ole ainakaan jalkojen hieronta nyt. Otetaan niitä vaan, kuulin niitäkin kautta. Out. Akuuteimmat paikat. Joo, hieronnat ohi. Sitten tullaan vielä tähän 10-2. Solkussa pitää käydä. Sitten posetreeni siihen päälle. Sitten olisi vielä pari ruokaa syömättä. Yksi päivällinen ja iltapala sitten siihen avainkortilla sisälle. Niina onkin tullut
solariumissa jo. Taitaa olla parhailla, tuli vähän eeltä. Tuonne mennä. 21 minuuttia viimeiset solkut. Joutuu vähän aikaa odottaa. Täällä on vielä jollakin reenit varmaan käynnissä. Ei näy posevalmentaja Haapasaarta vielä. Ehkä sekin paikalle ilmaantuu. Käytiin poseet ottamassa. Mites jakso? Hikihän siinä tuli solkun jälkeen. Vähän nuudutti. Apsilla ollaan iltakahvilla. Tuntuuko siltä, että olisi voinut tänään vaikka vähän tankkaillakin? Ihan vähän tuntuu siltä. Näyttikö se siltä? Kyllähän tuo vähän tyhjän lupsakka oli tuo ukko, mutta muutama päivä vielä pitää jaksaa, niin sitten pääsee syömään. Keskiviikkona se voi olla tyhjä. Niinpä se pitää ollakin, jos meinaa kunnolla täyttyykin sitten. Joo, otettiin pakollisia asentoja. Muutama kierros ja vaparia. Kerralla purkkiin meni vapaari. Purkkiin ja tuota. Niin kuin viimeksikin. Ei tarvii paljon reenata kuin lahja. Rytmi on veressä. Voi sitten kisoissa tyriä oikein olan takkaa, kun kahdesti on mennyt nyt putkeen ilman ensimmäisellä kerralla. Kolmesta. Kuitenkin Hitler Haapasaari vielä sanoo, että on mennyt kerralla purkkiin. Tai se on pakko olla, että se on totta. Vai että Hitler? Mistä tämä nimi juontaa juurensa? Se on suomalaisen Antti antama. Ai jaa. Se kaveri, joka hieroi tuossa äskeisellä videolla. Pitääkin kysyä Antilta, että onko sillä jotain kaunoja minun kohta. Ehkä se on Antti huumoria vaan. Joo, nyt on varmaan kello mitäs? 12. Se nyt venähti tää päivä vähän, ettei nyt ihan 12 aikaan pääse nukkumaan. Vähän ennen 12 ruokaa, sitten vielä pari tuntia siitä iltapalaa kahden aikaa nukkumaan aamulla 9:ltä ylös. Jos malttaa niin pitkään nukkuu, kun tyhjennystä oottelee siihen malliin. Niin oikein intopiukeen. Pääsee ei syömään hiilihydraatteja aamulla. Mutta on siinä sen verran sanoa Niinaltakin tänään positiivista, että en muista milloin olisin viimeksi syönyt munaa. Niin, kyllä se alkuun varsin sekin hyvän makuusta on. Niin, kyllä se on niin pitkään ennen kuin sitä munakkaasta menee se 2 tuntia jo hiilaria tullut yhteen ja pitäisi lähteä jalkoja tyhjentämään. Monta munaa on aamupalassa? Ja saako näitä kerrottu? Ei kerrota kellekään. Neljä. Joo, niin. Nelei. No se on se minun 3-vuotias tyttökin syö saman verran. Kyllä sillä iso mies pärjää. Ainakin toisen jalan kokoon. Joo, huomisen suunnitelmissa herätys 9 maissa, aamulenkki, 1,5 tuntia kevyyttä käpöttelyä siinä. Siinä pitää käydä, ajattelin kävellä luontaistuotekauppaan ja käydä sitten vähän yrttejä hakemassa tuohon tyhjennyksen ajaksi. Ruppee kusettamaan. Tyhjennyksen ajaksi ja sitten pari ateriaa sen jälkeen sitten käydään jalat tyhjentelemässä salilla ja ehkä se loppupäivä siinä syöpätellään vähän lihashuoltoa ja poseerausta. Loivin liikkein. Lorvita. Partaa lyhennettiin tänään trimmerillä. Ei ole enää niin puska. Ei ole niin turaakaan ennen kuin normaalisti. 4 millin terällä. Niinahan se hoiti senkin. Meistikö muuten kisoihin mennä parralla vai ilman? Kyllä nyt pieni suunnitelma on, että parralla. Vähän rimmataan vaan. Pien kasarisivutukkakin olisi. Suunnitteilla. Expoon kerkee sitten semmosen Jason Ha-tyylisen parran kasvattamaan tuonne. Haakset. Partaan tuonne rinnan alapuolelle. Joo, no se voisi sanoa vähän tuohon noin silleen, että miltä se kunto nyt silleen iltakuntoon näytti poseeratessa. No tahan sietää kamerani. Kuvataan Joonastakin, sillä on niin hieno pilotti, että... Oh.
Joo, hyvinhän se meni mun mielestä, että kunto näytti niinku kohtalaisen tyhjältä, niinku sen pitää ollakin, kun edellisestä tankkauksesta sen verran pitkä aika jo tankkausväli, jossa sitä viikkoa ollut ja nyt alkaa olla ja niinku yli viikko siitä, niin kyllä se vähän tyhjiin näyttäisi menevän. Mut silleen, että uria näkyy reisistä kuitenkin aika hyvin ja tää on niinku alkaa keskiyötä olemaan Tonille kuitenkin niinku ajallisesti niinku tähän aikaan päivästä, että yleensä se aamulla kuitenkin vähän rapsakampi vielä on se kunto, niin mun mielestä ihan niinku hyvää ajankohtaan nähdä. Saa nähdä sitten, että miten se lähtee siitä kuivumaan, kun pääsee täyttelemään kunnolla ja vesiä lähdetään sitten kuseskelemaan pihalle sieltä. Niin. Joo, tämähän näyttää vasta sitten sitä, että mihin suuntaan sitä viimeistelyä muutetaan. Tämä nyt on ihan Matinkaan ensimmäinen kerta ja niin. Kokeilu tämä antaa suuntaa sitten. Kyllä. Kyllähän ne aikamoisen muutoksen on sun viimeistely jo kokenut nyt. Kuitenkin niin perusperiaate vaikuttaa olevan ihan samaa, mitä se on ennenkin ollut. Vähän eri. On sillä tietysti, se näyttää hyvin pitkälti samalta, mutta niin sitten kun sillä mietitään, että mitä milläkin haetaan, niin kuitenkin erot on suuria. Niin, ei ole ihan perseestä revitty ja kaikki niin vaikka suolan määrät ja vesien määrät ja tällaiset. Terveisiä vaan Matille. Ei ole perseestä revitty tää homma. Jees. Oh, eiköhän tältä erää. Joo, tässä. En vielä sano hyvää yötä, sanon sen myöhemmin. Jo vain maanantai huomenta. Kello 9, niin kuin oli eilen puhetta, että niihin aikoihin heräillään. Ja tuotta. Se olisi kevyt aamukävely lähettävä tekemään. Vettä on sadellut vähän ulkona. Asfaltit märkänä, ei haittaa. Varotaan, ettei liukastuta. Sitten se alkas tyhjentely ruokavaliolla. No carbs. Eipä siinä. Ihan kohtalaisen hyvät unet sain. En herännyt kun 3-4 kertaa tuossa muutaman tunnin aikana. Mutta olo kuitenkin suht virkeä. Tässä kuppi kahvia naamaan ja vedet on mitattu päiväksi. No nyt sitten desilleen, että mitä tullaan juomaan ja katsellaan mitä päivä tuo tullessa. Eikä tässä turhan muuta selitellä, mun lenkkarit jalkaa ja kevyelle puolen tunnin lenkille. Katsellaan myöhemmin sitten, että miten hommat jatkuu. Maanantaipäivä jatkuu, kello 13 suurin piirtein. Aamulenkin tein tosissaan siinä 9 jälkeen 10 jäljestä aamupalaa. Tuli syötyä, sitten tuossa pötköttelin vähän sponsoriasiaa hoisin. Soittelin tuonne kylille ja sit rupesin katsomaan Dorian Yatesin London Railia ja tämän 3,5 tuntia sinä jaksoin kuunnella sohvalla ja siitähän se tuli sitten unisilmä. Tuli sitten hyvät päiväunet siinä samalla ja ei tässä muuta oikein, tässä nyt olot vielä sen kummemmat on. No ei tässä nyt kauan olla ilman hiilaria oltu. Niina paisteli eilen tämän päivän kanat meikäläisille valmiiksi. Pari on noita kanaaterioita paistuu valmiiksi ja pelkää, että minun tänään on ihan koomassa. Ja sitä illasta tietysti tiedä, kun on reenit ohi. Ja tuolleen noin. Nyt jos vetäisi nuotosta naamaan ja suuntais käymään vaikka kahvilla sitten. Siinä ajattelin yhden aterian vielä vetää sitä sitten ennen treeniä ja sitten lähdetään jalkojen tyhjennykseen. Sieltä kuvaillaan vähän treeniä, miten ne jalat tyhjenee ja mitenkä se homma sitten tehdään ja fiiliksiä sitten sieltä. Joo, laitetaanhan kanat huiviin ja no, pikkumäärä tomaattia ja kurkkua. Jee.
tiedossa. Joo, kuvataan nyt. Kello. 4, Niina tuli töistä. Hopula. Iltapalaa. Se on jännä aika syvä iltapallo. 4 päivällä. Ja vähän vaihtunut ruokien paikat. Joo, Joonas lähtee vetämään jalkareeni. Treenataan etureijit, eikä tietysti töiden jälkeen hieronnassa. Otettiin vähän tota keskikroppaa auki kisoja varten. Ja sitten jäätiin tota pakaraakin, niin treenataankin pakara vasta huomenna sitten. Niin, eli jos ei nyt ole kaikille vielä selväksi käynyt, niin meillä on niinku molemmilla kisat lauantaina. Kyllä. Nyt pitäisi olla aika striksi keskivartalo. Hierottiin täältä pakaraa ja vähän käytiin täältä läpi. Nousit oikealle kohille. Nestettähän täällä on. Joo, Niina joutuu särkylääkkeitä syömään kovasti. Sillä on vähän selän puolella vettää hermotusvikkaa tuonne kätteen. Aikamoisia tuskia välillä. Kovasti se jaksaa painaa vaan eteenpäin. No eilen oli niinku, nää oli kaikki puutunut, nää sormet täältä näin, mutta sitten tuo Antti hiero, niin nyt on nää pelkkä peukalouvan. Peukalouvan kippa. Joo vain. Tuossa itse äsken puhelin omista fiiliksistä, mutta hyvin äkkiä se muuttuu. No. Tässä rupeaa huomaamaan sen, että niin tuota, ajatus välillä pikkasen tarvii enemmän työtä jo. No, nyt on vasta maanantai kello 4. Niinalla taas normaalisti niinku käy, niin se kiehutteli tuota puuroa tuolla mikrossa sen verran, että se on aina tuolla mikrolla pohjalla tuo. Joo. Puuro. Kattokaa mikä kotku. Ei paljon jaksa siivoa. Ei siivota kerkeä myöhemminkin. Joo. Siellä jantana öljytkin oottelee. Tähän nyt, kun pöötteliin. Ottas siihen sotkun. Hyvä, kun laittaa vähän kananmunaa sekaan, niin tulee kuohkee puuro. Joo. No niin, ei muuta kuin puuroa nappaan pienet levot. Toni syö kohta. Sitten treenataan. No niin, mikä se homman nimi? Joo, aloitellaan sitä jalkojen tyhjennysreeniä tuossa. Vähän alkulämpöä otin ja venytellään vähän paikkoja auki. Ruvetaan tuota tyhjintäreisiä. Mimmonen on tyhjennysperiaate? Elikkä tuota, tehdään peak contractionilla puristelevia sarjoja. Ei millään isolla painolla, mutta supistetaan sitä lihasta vaan niin helvetin kovasti, että saadaan sieltä se hiilari ja nuo glykogeenivarastot tyhjäksi. Ei tehdä ihan älytöntä työmäärää, että ei ole semmoinen mikä älytön hikoilu reeni, että niin tota, saadaan vaan ne jalat tyhjäksi. Venytellään sarjojen välissä voimakkaasti ja jännitellään niitä lihaksi. Kuvataan tuohon jokaisesta niin tota, liikkeestä ensimmäinen sarja. Niitä on pari, 3 sarjaa suurin piirtein per liike. Ja helppo homma. Joo, easy cake. Joo. Joo. No, katsotaan ensimmäisessä sarjassa sitä.
hommat etureet kun tehty, niin vaihdetaan kengät. Treeni tehty, mitkä fiilikset? No, tuntuhan nuo alku otti kovaa pumppia nuo reit. Ihan suonilla älyttömisen paineessa. Nyt kun on reeni ohi, niin ei niitä vittu pysty enää jännittämään. Mut sehän se on tarkoitus. Eli nappiin meni? Nappiin meni. Vatsa, lihakset tyhjensi vielä loppuiskokorpoa. Kunnon venyttely. Kyllä nyt niinku... Voisi sanoa, että vähän nuuduttaa jo. Ei se mitään, jatkellaan eteenpäin. Kello on 7:30. Mikäs loppupäivä? Pari lihaa annosta ja iltapalaa ja unille huomenna taitaa olla selän tyhjentely. Kuvaillaan tuossa nyt illan hommia, miten olot muuttuu vielä. Ja huomenna samanlaista reenipätkää. Joo, huomiselta reenipätkää kanssa, mitä nyt ikinä keksit. Pitäisi tänään varmaan vähän poseerata vielä.
Poseet kuntoon. Poseet kuntoon. Ne pitää olla lauantaina kuosissa viimeistä. No onhan ne nyt joku nappiin menee. Pitää ne mennä sillä tarkempi sillä tietysti kisassa kuin nyt harjoitessa. Niin. Joo. No, ei muuta kuin syöpöittelemään. Joo, kello maanantai ilta 10. Pientä ruokapreppiä siellä on. Huomisen kanat uunissa. Ei tarvii huomenna sitten kanoja ainakaan valmistella. Paistelin pannulla tuossa pinnat kiinni niistä. Ja varmaan tuossa tulee taas kahvilla käytyä, jos jaksaa lähteä. Niina on reenillä. Kuvalta nyt itteensä vaikka peilistä. Pullistella. Ja se sieltä pikkuhiljaa kuivuu. Joo, jalat tuntuu vetelältä. Tyhjennys taisi siis toimia. Ainakin jotakin meni perille. Tuossa makaidin jonkun aikaa. Nälkää ei juurikaan oo. Varmaan johtuu, että rasvaa tulee tässä tyhjennyksessä kuitenkin sen verran, että se jollain tavalla täyttää. Joo, eli yksi iso ateria, tai no iso ateria, liha-ateria jäljellä. Sitten iltapalan kananmunia leikkeelle, että sellaista settiä. Joo, odotellaan Niina reeniltä tuossa Haapasaaren joonassa, laittoi kuvia, aika kuivalta näyttää. Jalat Niinalla, jalkoja vielä reenasivat siinä, joutunut särkylääkkeitä syömään, tiukasti ollut pientä hermotusvaivaa, niin kuin tuossa aikaisemmin oli puhetta. Joo, ei sinne muuta, odotellaan kanat uunista ja ykkästään kohta liha-ateriaa naamaa. Käy vaan kahvilla, spekuloijaa. Mitä keksitään? Jees. Maukasta ja monipuolista. Maukasta ja monipuolista. Pari tuntia on treenistä nyt aikaa, niin joko ne fiilikset alkaa muuttumaan pikkuhiljaa? Onhan siitä enemmän. 4,5 tuntia. Ei tässä oikein hätää. Sillä on reenin jälkeen nuudutti, mutta nyt on taas ihan ok olot. Venytellyt kotona ja joo. Ne pienet levot. Vielä pystyy tissejä vähän. Painetta on. Dan. Onko tuota, jos vertaat edelliskisojen tyhjennykseen, niin onko miten erilaiset fiilikset? Silloin taisit olla aika lailla vaakatasossa koko ajan. Että no silloin, jos varmaan ihan älyttömiä tarvinnut kyllä jutella. Ei se niinku siis, kyllä tällä ero on niinku yöllä ja päivällä. Kyllähän tämä tästä osaa muuttua varmasti vielä suuntaan tai toiseen, mutta silloin niinku ei saakeli, sitä talutettiin kuin sokkeita koira. Ei uskaltanut autoa ajaa ja kaverit käytti kaupassa ja vähän omia liikennemerkkejäkin taas näkyi sille. Joo, siis näin harhoja. Se oli oikeastaan, se ei ollut tyhjennystä, se oli jo ihan silloin dietillä, taidettiin olla valmiita vähän aikaisemmin silloin. Niin. Taitaa osua niin kuin se kunnon ajoitus vähän paremmin nappiin. Sen muistan hyvin. Olin ostamassa silloin tyhjennyksen aikaan viimeisiä tarvikkeita kaupasta. Ja oli taisi olla joku 3-4 asiaa, mitä piti ostaa sieltä. Ja sillä kaupassa meni 3 tuntia. Siis työnsin sitä kärriä siellä ja sitten katoin lapusta, että mitä mun pitää ostaa. Joo, luin sen asian, olkoon nyt vaikka kumihanskat. No sit osasin vähän yhdistellä, mihin suuntaan sitä olit menossa ja sit jäit tuijottelemaan jotakin pullapitkoja sun muuten. Sit olit jo unohtanut, mitä piti ostaa ja missä päin kauppaa olit. Myyjät tai kysymään, tarvitkohan kenties apua, mutta kyllähän sitä selvittiin. Ehkä siinä alkaa olla silleen vähän niinku kypsynytkin siihen tuohon touhuun, että ei niin on paljon stressaa ja jännitäkään sitä ei, on. Ei, ja sitten niinku, mitenhän se nyt sanois? Nyt niinku ajattelee silleen, kun olo on kuitenkin niinku suhteellisen hyvä,
Ja sitä miettii sitten, että voiko se olo olla näin hyvää ja voitko mennä kunnossa kisoihin, kun oot ollut niin paskassa olossa, käyn semmoisen Via Dolorosa niin kuin kerran läpi, että ajatellut, että joo, tää on tällaista. Ja nyt olo on niin kuin siihen verrattuna vallan mainia. Niin sitä sitten miettii, että ollaanko tässä kunnossa. Niin, mutta ehkä se onkin sitten vaan hyvä juttu, että pääsee pikkusen tuoreempana sinne lavalle, että ei tarvitse näyttää niin kuin oikeasti, kun olisi suoraan haudasta revitty sinne. Se on totta kyllä, ja kyllä me epäilen, että siellä ollaan niin kuin aika paljon paremmassa jamassa niin kuin ehkä kaikin puolin. Kyllä. Kyllä sitä henkisestikin kasvaa varmasti vuosivuodelta tuohon. On, eikä tässä niinku silleen ole niinku ressiä, tietää kerran pari käynyt sen homman läpi, tiedät miten se menee, et stressaa siitä hommasta. Se menee omalla painolla kaikki järjestelyt, tiedät mitä ottaa mukaan ja pakkailla sun muuta. Ei muuta kuin jalat kohti kattoa ja löysin rantaa. Kyllä. Perinteiset iltakahvit apsilla. Sähkökessu maistuu. Piilotellaan nyt vähän ei kaikkea. Keksin makuun. Tää kuvaa sinne pussi. Tässä nää suklaahippu keksejä samalla syy. Mikeille terveistä. Vettä olisi jäljellä noin litraa. No. Mihin aikaan nukkumaan tänään? No, iltapalaa. Yhden aikaa. Siinä sitten silmää kiinni. Ajattelin, jos katsoi se Dorian Yatesin Londonreilin loppuun siinä. Tuli nimittäin uni, kun katsoin päivällä sitä puoli tuntia ja lyhyt sammu. No joo, katsoin itse eilisen trailerin, niin kylmät väreet vaan meni siitä alku. Siitä intropätkästä, kun se niin vakuuttavasti siinä selitti, että itse täällä Englannissa rämmin lumihangessa ja muut jätkät ajaa Kaliforniassa Ferrareilla ja Porscheilla, mutta ne jätkät saa maksaa siitä. Miten sitä nyt meni tälleen, että puhutaan meikäläistä ja Dorian Yates samassa lausissa? Ehkä se Yates puhuu meistä. En vieläkään sano hyvää yötä, vaan sanon sen myöhemmin. Selvä homma, palata. Tiistai, huomenta. Nyt kävi semmonen homma, että unet vähän venähti. Olin tuossa herätyskellon painellut pois päältä omia aikoja. Se oli soimassa 9:ltä, kello on 11:00. Tää on jotenkin ihmeellistä, että tyhjennys on päällä. Todella hyvät yöunet. Tuskin ainakaan nyt vähän kuntoa taaksepäin. Paino laskenut eilisestä kilolla. Tyhjentynyt, eihän ne paikat jännity samalla tavalla, mutta nestettä lähtee ja hiilaria lähtee ropasta irtoamaan hyvin lihaksista. Tuossa aamukahvin join ja burnerit naamaan, nyt semmonen puolen tunnin kevyt kävelylenkki tuohon ja munakkaan paistoon. Tänään siis vuorossa reenissä selän ja rinnan tyhjennys. Tuossa otin pari kierrosta poseerauksia jo. Tapana aina herättyä heti poseerata. Se pikku pöhnässä siinä, kun poseeraaja napsuu kohalleen, niin se on sitten, kun olo on hyvä ja tankattu, niin silloin napsuu vielä paremmin kohalle. Joo, ei muuta kuin lenkkarit jalkaan ja vähän käpöttelemään, sillä on hyvä keli, aurinko paistaa ja toivotaan, että on hyvä päivä. Olo on nyt hyvä. Toivotaan, että jatkuu samanlaista. No niin, joo, kello 2:30 tiistai. Nyt se rupeaa tuo tyhjennys ilmeisesti polkemaan päälle, että yhtäkkiä ihan kunnon niin kuin nynnykkäolo.
joku taputtas selkään, niin lapaset tippus kädestä. Reenailin vapaaria tuossa kotona yksikseen ja ihan saakelimmoinen heikotus yhtäkkiä. Ja no, ei siinä mitään, ajattelin, että nyt on vaihe silmässä ja ukko tyhjenee ja siinä monen pieni hymy siinä kuitenkin nousi poskille, että nyt päästään nauttimaan sitten tästä pari päivää suoraan sanottuna paskasta. Olihan tuossa puolitoista päivää semmonen ihan ok olo ja nyt on hyvä lähteä pannujumissa kylille pyörimään. Viime viikolla tein pientä, kun on unta saanut yöllä, herätteli tiukasti, niin pientä heräteostosta. Käyn sen tuosta postista hakemassa, tuli ilmoitus, että se on tullut, piristää päivää mukavasti ja tehdään siitä sitten, näette tuossa myöhemmin, mitä sitä tuli tilattua. Joo, nyt käyn vaan hakemassa ne heräteostokset ja sit painetaan toimistolle kahville. Sekin paikka selviää, mikä se toimisto sitten on. No niin, keskiviikkopäivän projektissa kun liikenteisiin lähin, niin tuli sponsoria moikkaamaan ja näyttämään vähän autoa, uskaltaako sillä lähteä tuonne Jyväskylään, kun pientä vaivaa siinä on jarruissa. Eli tämmönen paikka kun autokorjaamo E&J Jelman luottosponsori, siellä on Audi tohtorin käsittelyssä. Itse johtaja hoitaa homman. Tästä kun päästään, niin ehkä sinne kahville kun kerkee ja sitten ruoka ja tyhjennysreenit jatkuu. No niin, mikä sun päivä? Reeni. Tyhjennetään rinta ja selkä. Missäs me reena? 4-2 on tällä kertaa. Aloitetaan tulla lämmöttäisiä rinnun tyhjentämisellä sen jälkeen. Selkä siihen perään ja venytellään ja tällaista. Ja sama periaate kuin jaloissa. Kyllä. Täydellisesti. Se rupeaa jo kuulaa tätä jumia. Voi olla, että jutut on sitten sieltä vähän kaikkea uskoa. Joo. No, jatketaan. Joo. Seuraava pätkää sitten, niin se on missä jo sarja.
Reeni pulkassa. Joo. Pientä venyttelyä tässä ja saatiin pumpit pihalle. Ees kun yks tyhjennys reeni ennen. Nyt on muuten varmaan se päivän virkeä olo. Jaksis varmaan vittu kivakin päivin. No. On reenin jälkeen, mutta kohtaan se läpsähtää taas sitten. Kyllä. Kohta syömään ja... Syömään ja tuota... Ehkä sitten vielä osetellaan Villemasta. Tänne Villemasta kello on 8. Ja tuota, Niina tulee vielä reenaamaan Joonaksen kappussa myöhemmin. Tai sitä voi kerran pari posee. Luvat on tehty täksi päivää. Ei tarvi niitä enää tehdä. Ja... Vielä fiiliksi. Huomenna reenit jatkuu. Huomenna reenit jatkuu. Huomenna tyhjennellään olkapäät. Olkapäät ja varmaan, muista oliko siinä käsiä vielä kans tyhjentänyt. Sitä katsotaan sitten huomenna. Muuten ihan harmi tyhjentelypäivä sitten. Voi ruvetakin suunnittelemaan jotain tauksia. Pitää sitä kisaa tulla. On parturihomma. Parasi istumista. Miljoona. On se ansa. Siltä näyttää. Tähän vaan. Mitä sillä on? Hirveästi kiinaa. Minulla on lisää täällä. Hommia sanoo, että ei voi sen miljoona. Hänen tuli... Suora. Ja jokeri. Dietiläisten peli. Tätä tulee harrastettua dietillä vähän liikaa. Ei se mitään rahan tullaan niin kokeista. Herkut vaihtuu uhkapeleihin. No Vade, mikä meininki? Ihan hyvä. Tosi hyvä. Very good. No niin, diettisiskot. Mites menee? Huonosti. Huonosti menee. Minkäs takia? Hei. Käytiin tuossa äsken vähän jalkoja jumppailemassa toista päivää putkeen Niinan kanssa, kun pitää etsiä vähän, että mistä sitä kulutusta saa tänne dietille, kun yläkroppatreenit on ollut vähän pannassa nyt ton niskavaivan takia, niin ollaan sitten jalkoja podailtu pikkusen enemmän ja aerobisia lisäilty, niin mites meni jumppa? No sinun mukaan ihan hyvin, mutta itteeni kyllä heikotti aika paljon. Meni varmaan pyöritty sen 10 kertaa. Silloin se on mennyt hyvin. Toni kävi tänään selkää vähän tyhjentelemässä. Ja rinta. Rintaa. Ajoittain tulee aika äsken piti tiskistä ottaa vähän kiinni. Välillä ihan hyviä. Pitkiä pätkiä, mutta sitten se yhtäkkiä vetää se kyllä vedon pois. No nyt ruvetaan olemaan kuitenkin tiistai puoli yö. Taas kerran ABC. Oh. Tässähän tämä koko dietti on mennyt. Tässähän tämä traditio. Tuota, käytiin ostaa vähän herkkuja kun loppuu. Joo, no näitä niinkö... Ne on majoneesin kanssa hyviä. A minkä? Majoneesin kanssa. Mikä se on? On. Niinalla alkaa huomenna tankkailut. Jees. Musta tuntuu, että me ei paina tälleen kasaan, kun me on niin, niin tyhjä. Kyllähän tuo vähän näytti tyhjältä kunto, mutta huomenna se alkaa sitten täyttymään pikkuhiljaa. Pari päivää tankkaillaan kevyesti. Joo. Afrikan lasten nälkämaha lähtisi vaikka pois, kun tahtoo vähän turvottaa. Ja... Se on kyllä jännä, kun sulla aina se litistyy, mitä enemmän syö hiilaria. Mm. Enpä muuten itse kökkänyt paskalla 3 vai 4 päivää. Se on selvää säästöä, ei mene vessapaperi. Kilo 100 grammaa tulee lihaa päivässä nyt, niin siellä voi olla aikamoinen jölli. Jölli tuolla tuota oottelemassa. Huominen enää tyhjäystä. Vaimos just laittoi mulle yksi päivä viestiä, miten oli iso kakka tullut kuulemma.
tulehuskipulääkkeet syömisen lopetti, rupes mahaakin pelaamaan. Prinsessat kikkää paskalla. En ole varmaan siis prinsessa. Siltä se ei kyllä ehkä kieltämättä näytätkin. Joo. Niinallahan ei olekaan tänään enää syömistä. Ei oo. Minulla olisi munakas. Niin me suihkuun ja nukkuun. Ja ottamaan aamupuuro. Jee, jee. Joo. Meillähän aamulenkille ja jotain, käy vähän ostaa banaani. Jotain varmaan piti sanoa, mutta tuota, jääköön se sanomatta. Elä sano vielä hyvää yötä. Vaan sanon sen myöhemmin. Palataan. Oli aikaisemmin puhe siitä dieettihankinnasta, minkä tein viime viikolla. Ostin pilotin. Pientä swagää kisoi. Ne on back. Ja nyt sanon. Hyvää yötä. Keskiviikko. Huomenta. Kello on vähän yli 9 aamulla. Hieman katkonaisemmat unet kuin edellisenä yönä. Viimeinen tyhjennyspäivä lähtee käyntiin nyt. Aamulenkki. 1,5 tuntia kevyyttä kävelyä ja päätä vetää kohtalaisen juntturaa. Enää ei oikein se ajatuskaan sitten luista, niin kuin taisi olla jo eilen vähän puhetta. Joo, partakin kasvaa näköjään. Ostais vähän rajaa. Joo, lähdetään tallaamaan. Siellä on nyt vähän viileämpi kuin eilen. Taki 12 näyttää tuo mittari. Käydään nyt tallaamassa, niin päästään munakkaa syöntiin sitten. Joo. Katsotaan mitä sitä tämän päivän puhtaita. Pitäisi varmaan listaa vähän tehdä, mitä rupeaa sitten valmiiksi pakkailemaan tuonne kisareissuun. Jees, naamakin roikkuu jo ihan kohtalaisen hyvin. No, pitää huumori mukana. Mikä meininki? Taitaa vähän olla. Ei oikein ajatus luovista, mutta... Tällästä meillä aina aika ajoin on. No ei nyt ihan aika ajoita, ei kuitenkaan ole tyhjinnyt sulle joka päivä. No ei, mutta väsyneitä fiiliksiä. Itse laitoin just tankkauspuuron mikroon. Ei noilla tankkauseväillä kyllä pysty hirveästi juhlimaan, aika varovasti otajat. No kyllä niillä nyt juhli, jos vertaa normaaliin diettipäivään, mutta tuota... Ehkä veli äsken tuolla syysmarkkinat, niin oikein tahallaan torin läpi ja... Kehukohan minun puuro taas. Olihan siellä lakuja ja herkkuja, joka lähtöä siellä makkaran myyhet puhuteli tuohon makkaralle. Ja... Olisiko tehnyt mieli mennä? No en tiedä, ehkä makkaralle, mutta ehkä ne leivonnaiset ja letut ja... Lakuut siellä haukutteli vähän. Mm. Joo, ei siinä yritetään tehdä. Tää päivä jaksetaan vielä painaa, niin huomenna on aamupuuro. Mm. Kyllä. Kyllä sen jaksetaan. Jaksan, ei se. Sen jaksanen makka. Mm. Kyllä, mie hoidan täällä kotiin hommat. Toni paisteli eilen lihat ja... Sun muuta ei tarvii niitä tehdä. Kiitos siitä. Itselleni, koska miehen syön.
No eikö se sanonut, että sä teit miulle? Eihän sulla paljon lihaa tai... No ei, meillä on kyllä tankkipäivänä mene. Jepulis. No. No niin, vähän tankkauseväisten tikoa. Ei oo hirveä määrä riisiä, mutta... On riisiä kuitenkin. Meillä on todella siistiä. Panostus ihan 10 tähän hommaan. Siivouspuoleen. Ja täällä vissiin vasta vähän niinku odotellaan sitä tankkauspäivää. Se herreille. Ei näytä vissiin olevan. No ei siinä mitään. Jatketaan. No niin. Seuraava dietti. Tankkaus aterian vääntö. Tuossa aloittelen. Kello taitaa olla. Kello on varttia vaille 5. Kolmas ateria lähtee. Vähän tuntuu. Tuntuu olevan tuolla miehellä mietteet. Se on istunut tuolla parvekkeella jo hetken aikaa. Ei paljon tässä vaiheessa tyttöystävälle hymy irtoa. Siellä se istuu. Töhöttää kahvikuppi kädessä. No, se on tänään vähän tyhjentelyä ja kyllä se varmaan toneillakin iloksi muuttuu, kun alkaa huomenna tankkaus. No niin, keskiviikko. Kello vähän vaille 6. Olen ajelemassa tässä kaverin Mutikaisen Teemun luokse tekemään olkapääreeniä, hakemaan vähän HC-fiilistä kellarisaliin, kotisaliin. Vähän rouhempaa meininkiä. Katsellaan siinä, hörpätellään Teemun kanssa vähän juttuja, kuvataan reenipurkkiin. Pääsette katselemaan sitä sitten. Ja nuutuneet on tänään ollut fiilikset. Voisi sanoa suoraan, että ihan kyllä se kääntyi paskaksi sittenkin. Pää jumii välillä silleen, että ei tarvi paljon jutella. Niinankin katsossa jutskailtiin, niin ei saatana, puolet menee ohi. Anteeksi kiroilu, niin puolet menee ohi, mitä tuota asioista tulee. Ja sitten kaipasin siinä päivällä pientä rentoutusta, niin Niina varasi työpaikaltaan parturista sitten, niin päähierontaajan kävi siinä vähän rentoutumassa ja sen jälkeen kotia pienille päiväunille. Vettä on tälle päivää vielä 2,5 litraa jäljellä ja huomenna ruvetaan pienentelemään suolamääriä, kun alkaa tankkaus. Ruvetaan juoksuttaa nestettä kokosta pihalle. Karvat alkootkin pitäisi pitää jossain välissä tänään tai huomenna. Tänään on pakko käydä poseeraamassa. On tekemistä, vaikka ukko nuutuu. No, huomenna hiilaria pönttöön ja tätä rataa. Jatketaan kohta Teemun luon. Samahan se olla piellettissä. Missä ollaan? Tepposkymillä. Kuuluuko tässä mitään? Tää on vähän OC-fiiliksiä. Täältäkö niitä löytyy? Täältä löytyy.
kellarisaliin. Tässä on niinku asian meininki. Kyllä. Hirveästi ei oo tilaa, mut tuota... Pieniä on miehetkin, niin mahtuu niin. Reilu. Ainakin yksi pie. Siistiä. Seinä. Kodin julisteitakin on seinillä. Mitäs siellä on? Roni on siellä. Siellä on Ronia. Sillä vaikka miten. Marskaa ja... Minnakin on päässä. Minna taas on kahdellakin seinillä. On ne viittää vielä... Muutama kuva on tuolla salassa. Mitä näet? Ei se. Jees. Tässä venytellään ihan just ruvetaan pumppaa olkapäitä. Tyhjäks vaan koko ukko. Kisat lähenne. Kisat lähenne. Ei monta päivää. Nyt keskiviikko. Lauantaina kisa. Set. Sellaista. No niin, Tony. Annahan mennä vipuun nosto sivulle. Come on! Do it! Fucking cunt! Ota, mitä näet. Yeah, buddy. Ota vaan. Ota mennä vaan. Feel heat. No niin. Anna mennä vaan. Kaikki pois. No niin. Hyvä. Yes. Tuntuko miss? Kyllä se ottaa. Sivuulko päähän ottaa. Ei, en olisi uskonut kyllä. No niin. Löytyy lihaksia vielä sieltä. Sen verran tietää minne. No niin. Kyllä, kyllä. Sinne. Tätä on tuota yhdestä sarjasta aina. Tätä tehdään parilta. Viparia sivulle tuossa taljassa. Ja... Kaksi sarjaa tätä näin. Joo, pari puristelevaa sarjaa. Sitten siirrytään jopi punnistuihin käsipainoon siihen. Kyllä. Selvä. Kaikki pois. No niin, kunnolla nyt tee. No mennä vaan. Come on. Jep. Hyvä se. Pörsikki. Hei tähän poussiin vähän paita päälle. Seuraavan kerran. Paita päällä voi posella. Seuraavan kerran ilman paitaa vasta kisassa. Tai sitten seuraavassa sarissa. Niin, no joo joo, kyllä. Niinhän siis on. Mä painoa vähän poskussa. Joo. Ei saatan. Altahan täältä näkee kunnon. Hyvä kuntoa kohta. Noni Toni, anna mennä vaan. Vaa. No mennä vaan. Kunnolla. Vaa. Kyllä voisi sanoa, että viime kisasta on muutama kilo tullut tuohon roppaan lihasta. Ja se muutama tarkoittaa plus 10 kiloa. No bullshit.
Hävenytys. Brutaalia, brutaalia on. Se ottaa vielä vähän. Otanko pois? Pienet, vaikka ympäriä kupata. Joo. On se hurja. Kelas. Vittu kämmeneen kokoon. Ei jumala. Mitä tämä on? Sätä. Saatana iso mörkö on täällä meidän kellarissa. Jee! Yeah. Vielä yksi paussi tän. Tuolta me myös just Sannankin. On se levy. On vaan pimmeä, mutta ei se mitään. Ei vähän eteenpäin siinä näkyy. No siinä kohtaa. Kyllä. On se kivin. Koho. Ai niin, niin olikin jo. Ai niin, se oli se Tero se toinen, joo joo. Se oli vaan terveistä. Okei. Okay. No mennä vaan. Kunnolla vaan nyt, kaikki pois. No mennä. Vielä muutama. Oh yeah. Vielä yksi sarja sama. Vaihtuu tää silsa saatan. No niin, nyt on kunnon kamma. Come on, Billy! Jeppari! Jeppari! Lightweight! Tosissaan lightweight. Niin, no on kyllä aika light, mutta... Mut mies ei oo lightweight. Saatana. God damn it. Sick fucking cunt. Cool. Let's play. Let's party. Come on, Fat Tony. Fat Tony. On se kyllä aika lihava vielä. Ei saa tää. Päätoni, anna mennä vaan, kaikki pois. Hyvä. Jep, buddy. Arvaa muuten, mistä on nää housut? No limits. Mistäkö hän on? Viime kisojen jälkeen ostin Prahasta. Aha. Prahasta. Sama tuo ragtoppi. Mites tota, pitäisköhän sinun ostaa minulta nää? Arvaa, missä nää kengät on ollut? Otan nyt suomaan. Eiku, missä nää on ollut? Ai, missä nää on ollut? Oli Muscle Bros. Ei sinä... Itse kyllä me muista. Kyllä me muista. No. Siinähän ne näkyy. Se on se T-kulma soutu, niin siinä näkyy ne.
nyt ne on blogis. Niin nyt ne on blogis. Kyllä. Ja minun housutkin on siellä. Saatanan tyylikkäät. Ei siinä mitään. Lähten kaatunut perkeksi. Sat! Vähän puristelen vaan. Kaikki pois. Sitten täysillä vaan. Hyvä. No mennä vaan. Viimeiset. Hyvä. Kyllä. Samat pienet painot. Ne riittää. Ei ne painot vaan. Vaan. Vaan mitkä? Jaaks. Vaan. Vaan. En mä keksi mitään tuohon. No kyllä ne. Tuntuma. Tuli ihan se sieltä. Kyllä. Lomatsku. No niin, anna mennä. Oh, that is enough. Okay. Kaukaanpa kaukaa. Hyvä, tarkka veto takaolkapäällä. Anna mennä vaan. Yes. Häijyt olkapäät. Cannonballs. Kirsikat. Tyhjentä nyt tepposki meidän ohi. Kun mennään tepon baarin puolelle juomaan kupit kahvia. Kaikki löytyy muuta, kaikki löytyy. Infrapunan saunakin. Mutta ei... sekki, siihen ei kyllä nyt mennä. Ei, mutta se ei toimi. Täällä on hyvä pitää saunailtoja. No. Voi pumottaa hauispumpin ja baarin puolelle ja infrapunan saunan. Ei. Laulaakin pystyy, karaoke. Perkele. Ehdottomasti. Tullaanko jalkaan? Niin, lautetaan vähän. Kyllähän sieltä jotain erottuu. Ota lähempää. Tota. Joo, sä ei ketnä kysymässä. Tähän enää. Kyllä. Sellusta. Yeah! No niin, sitten kahvilla. It's a wrap. Sitten kahvilla. No niin, reeni on ohi ja Teppo tarjoaa tuota treenikahvit tässä salin omakotitalon alakerrassa, niin tota tämmönen kiva pikku baari. Teppo tuli ihan tää kun. No, siellä on tuota, zoomataanpas vähän se. IPF Liiton voimanosto EM-mitali. Bronssia, bronssia. Säkään mitali. Ei yhtään, ei oo säkään mitali. On. Ei oo. Joo, Teppo on, tuota, Teppo on tuntenut pitkään samalla, samoilla saleilla ollaan reenattu. Ja Teppo on IPF-voimanostaja ja tarjosi tämän viimeisen tyhjennysreenin täällä kotisalilla. Erinomais. Kyllä. Teppolla on kisaamenestystä IPF:stä
Kerrohan vähän äkkiä tuloksia, mitä... Ai kisatuloksia? Niin. Kyykky 275, penkkistä 75 ja maastaveto 312,5. Ja nää huom IPF ja mihin painoa? Raakana, alle 105 kilosia. Ne on kovia tuloksia. Niin, no ihan ok, mutta ei ne siellä maailmalla kyllä riitä mihinkään. No, kyllä ne täällä Savonlinnassa riittää. Niin, no, saa tässä omalla kotisalilla ainakin vahvinna. Kun vaan se tuu tekemään sitä uutta penkkien kautta. Mie tuu sitten dietin jälkeen tekemässä. Jos me päästään. Siin kutsuit jo. Me peitään saunailta täällä. Sitten heitetään tikkaa ja podataan ja poseerataan ja lauletaan Toni Halmeen viikinkiä karaokeissa. Ja kyykätä koko ilta. Joo, syviä kyykkyjä. Joo. Siistit on puitteet, ei voi muuta tälleen äkkiseltään virkka. Joo, ne on meikäläisen tyhjentelyt sitten siinä. Huomenna alkaa tankki. Huomenna käsiä pumppaillaan vähän hiilaria menemään sitten lihaksi. Sitä ei voi enää tyhjentelyreeniksi sanoa. Ja... eiköhän tää elämä ruppaa tästä hymyilemään. 3 tyhjennys. Päivän ruokaa jäljellä yövälissä. Sitten lyhyen painetta pönttöön ja lähdetään hakemaan Jyväskylästä toivottavasti pyttykotiin. Ehdottomasti. Joo, ei siinä mitään. Laitetaan hommaa purkkiin, kuvaillaan tuossa myöhemmin. Tänään on käytävä poseet harjoittelemassa, niin kuin sanoin tuossa aikaisemmin vielä. Ja ehkä ruvetaan jo vähän pakkailemaan. Keskiviikko. Yö. Niina tekee täällä listaa. Lähtöön varten ylmäyspalla jo kiinni. Kaikki pitää olla vimoisen päälle. No totta kai. Täällä on sun oma lista. Mitä me on pakannut sylöä tonne mukaan? En tarvi kuteepaija ja kolitsi housut ja öljyt vaan joku. Halmota puttelua sitten ne selek ja posehoust. Liheeni tutkii, että kaikki menee käsikirjoituksen mukaan. Joo, täällä on vähän kamoja levällään, niin kuin kuuluukin. Ei ne kämpät aina kiillä, jotkut aina siivoo videoa varten, myö ei. Dosetissa on vitamiinit lähössä mukaan. Täällä on kasseissa jo tavaraa pakattuna, on huonoa lakanaa sun muuta, ettei sotketa vareilla noita hotellin lakanoita sitten. Ei se aina oo tuota kämpät kiillä, treenikamat on tässä lattialla. Näin. Kaiken näköistä. No. Kyllähän tämä tästä. Lauantaina kisataan. Lauantaina. Siellä aamulla, mie illalla. Lauantaina skabat, joo. Tuota. Ei kai tässä oikeastaan. Laitellaan tätä päivää purkki. Tää oli Tonin viimeinen tyhjennys. Niina ensimmäinen tankkaus. Huomenna aamulla alkaa Donilla tankkaus. Aamulenkin jälkeen ei haittaa. Eikö? Ei haittaa. Ei yhtään. Yes. Ja Niinalla jatkuu. Ja huomannaan niitä ehostushommia sitten. Mm. Niina kävi tänään kynnet ja... eikö se makee? Sitten minä tein katsoa... Jennika Beautyssä. Jäin kauneuskeskus Jennikasta, joo. Sitten itsellä ottaisin varpaan. Sitten on varpaan kynnetkin on viimeisen päälle jo laitettu. No ei nyt kyllä viimeisen päälle ole, mutta kyllä ne nyt varmaan... Kyllä ne Suomen mestaruuteen välttää. Sitä ei kyllä saa vielä lauantaina. Mutta niin joo. En sano nyt, että en vielä sano hyvää yötä, vaan sanon jo. Hyvää yötä. Torstai huomenta, nyt se alkaa. Kisapodarin juhlahetki, kisatankkaus. Tämä on juhlahetkihan itse asiassa kisa, mutta olkoon tämä nyt toinen niistä. Aamulenkki 30 minuuttia tehty. Kävin tuossa torilla syysmarkkinat, kävelin läpi. Haistelin rinkelit ja lakuut siinä ja
paineli hyvillä mielin kotiin, kun tiesin, että täällä ottaa moiset saat. Tankkaus meal preppiä. Sieltä tulee chickenia, riisiä, yllättäin. Täällä on Tomin aterioita. Nehevää satsia, näitä menee tänään 4. Riisiä X määrä, jauhelihaa X määrä. Ei paljasteta salaisuuksia. Suolat laski tänään. Alaspäin nestettä juoksutaan kropasta pois. Niina kävi hakemassa räpsyttimet. Mistä kävi? No Outilta. Itäisellä asemalla. Kosmetologi Outi. Teki kasvohoidon. Täällä on vähän punaista näkyy. Täällä on perjantai-illan vitskut lahossa. Lauantai-aamun vitskut lahossa. Kaikki laitetaan erikseen pussiin. Ei tuu mitään virheitä niittenkaan. Niina syö tankkauksessa kanaa, Toni syö jauhelihaa, proteiinin lähteen, taitaa molemmilla olla muuten sitten hiilarihommat riisistä suurin piirtein. Joo, eli the duoda. Teen tässä tämän päivän ateriat valmiiksi, myöhemmin sitten huomisen. Huomisen mitä menee reissussa matkan päällä. Kohta lähden tuohon Jennika Beautyin kisahiukset laittamaan, värjäämään ja niin edelleen. No niin, eli ollaan kauneuskeskus Jennikassa. Nyt on hiukset laitettu, kiitos Mirka parturoinnista, hiusten värjäyksestä. Kuvataan vielä liikettä tuosta ulkoa päin. Siistiä sivutukkaa tuli sieltä. Elikkä tämmönen paikka Savonlinnassa kuin Jennika Kauneuskeskus. Viimeksikin hiukset täällä laitettu ja nyt myös uudestaan. Joo, miepä lähden jatkamaan tankkausta. Vähän tuntuu, että veresokerit laskee tuossa ja jos juoksutetaan vettä ukosta pihalle ja lähdetään ottaa käsipumppuun. Moro moro, kello 6:30 torstai-ilta. Aloitellaan tuota viimeinen reenimme Jyväskylän karsintaan. Käsiä pumppaillaan, pidetään siellä, että saadaan vaan pidettyä ja katsoja vähän loppuun, saadaan nestettä kiertoon. Otetaan semmonen 6-8 sarjaa hauikselle sekä ojentajalle. Haetaan kovaa supistusta, saadaan vähän painetta, hiilaria kiertoon. Jees. Thank you.
No, se on karvoja ajoa talkoon. Kyllä. Loppusuoralla. Viimeistä silausta vaille valmista. Mitä hommaa? Oo, se on vittumainen, kun on niin saatanasti lihasta, niin pitää ajaa niin pitkä. Se on ensimmäinen tankkauspäivä nyt, kohta loppusuoralla. Kyllä, en varmaan tehty huomioon. Joo. Ja siinäkin tuota tuunia vähän pistää hiilariva syttymään. Kyllä, ei ollut ainakaan hirveästi nesteytynyt kuntoon siinä mielessä. Olen se nyt aamusta ja eilisestä aika reilusti, mutta kyllä nyt lähtee sitten. Ainakin omaa silmään näyttää. Palveluissa tuli käytty ja sitten tuota käsijumppahan siinä vietiin. Palvelun jälkeen, kun olen sanonut, niin laski sokerit tosi nopeasti. Oli 3,5 tuntia edellisestä isosta tankkausateriasta. Mun edes tajuu lähtee. Töisin Barbarasta kotiin. Lähtäis kuntoon kun kahden kuulla. Se näytetään kisassa. Joo, kylmä hiki tuli ihan saatana. Tajuu mun sitä lähtee. Onko se hiilari maistunut tänne? No on se tiiniä evästähän, se on puhtaasta kaikki. Ei siinä paljon. Suolaakin sen verran vähän, että ei siinä niinku makua ole. Riisiä. Niin. Monella aterialla mennään. 6, 1 ja 4. Joo. Aamulla lähdetään Jyväskylään päin. Sinnepä sinne. Puolen päivän maissa. Toisin sanoen keskiyön. Siulissa on. Välissä on päin. Toista se on meillä kunnon ihmisillä. No, laitahan pohtia. Hopla. Mami. Perjantaa. Kello 10:15. Aamulenkki tehty, aamupalaa syöty, tavarat miltei pakattu. Mikäs Niinan tilanne? Tavarat pakattu. Mie lähden hakkee meille vielä hiuslakkaa ja hoitoainetta. No niin. Ne loppu. Ja osta samalla meille kosteuspyyhkeitä molemmillekin. Savetti. Joo. Joo, siellä on kamat kasassa. Pikkuhiljaa. Retkipatjaa. Kaiken näköistä, mitä nyt ikinä tarvitaan. Pumppauspainot on valmiiksi autossa. Kämppä jää sille, että saadaan siivota ensi viikolla. Ei haittaa, nyt mietitään muut. Tärkeämpää ajateltavaa. Elikkä sitten itse starttaan tuossa, mennään eri tuota autoilla, niin paljon tavaraa ja sitten huoltoporukkaa. Käy suomalaisen Antin hieroja hakemassa tuosta mukaan, hoitelee minun aikatauluja, sillä Haapasaaren Joonas hyppää kyytiin. Lähdetään kurvaille kohti Jyväskylää, yhden tankkausaterian vetelen tuossa. Aamulla kunto näytti aika suonikkaalta. Siitä se vielä tämän päivän aikana ja varsinkin ensi yönä sitten kuivuu. Joo, eipä tässä oikeastaan ihmeempää hypöteltävää. Sen enempää parrat on siistitty, ei Niinalta, mutta miulta. No miulta on siistitty muita partoja kuin ihan senkin eestä, kun on kroppa. Kyllä, näin on. Ei muuta kuin kamoja kannellaan autoon ja kuvaillaan matkalla sitten hommaa ja mitä nyt ikinä keksitään.